Las Palmasissa piti viipyä vain muutama päivä, mutta koska odottamamme paketti ei saapunutkaan luvatussa 6 päivässä, vaan Las Palmasissa vierähtikin kuukausi, ehdittiin tehdä vähän veneprojekteja ja kierrellä kaupungilla. Ei siinä ole kauhean kaukana Vaasalaivasta. Ehkä soveltuu enemmän tällaiseen valtamerinnavigaatioon. Tuolla kahvila. Siellä on mun nimi pöydässä. Onko sun nimi pöydässä kahvassa? Sitten sinne varmaan mentävä. On siinä aika kauan. Kyllä, nyt leiväntekoon. Las Palmas on valtameripurjehtajille solmukohta. Täällä tapaa pallonkiertäjiä, tahitotulijoita ja ekaa ylitystään suunnittelevia. Me kävimme Saksan Transocean-yhdistyksen maanantai-meetupissa kuuntelemassa muiden hurjia meritarinoita ja kysymässä vinkkejä niin ylityksille kuin reissuun yleensä. Huomenta. Aurinko nousi justiinsa ja aika lähteä postikonttorille katsomaan, että olisiko meidän paketista jotain tietoa. Ensimmäinen yritys hakea pakettia epäonnistui. Paketti on veneen nimellä, ei mun nimelläni, eli posti ei suostu antamaan sitä tuolta ulos. Sentään paketti on siellä konttorissa, eli nyt hakemaan veneen rekisteritodistusta, niin sillä toivottavasti saadaan paketti irti. Yes. Huomenta. Aurinko nousee. Las Palmasissa yhä. Tässä just viimeisiä maa-asioita toimittamassa ja kohta vene valmiiksi sitten kohti Kap Verdea. Vähän kyllä jänskettää. Katsotaan mitä tästä tulee, mutta eteenpäin on mentävä. Takaa. Sinne jää Las Palmas. Vaikka ollaan menossa Kap Verdelle, niin keula on kohti pohjoista, eli me ensin kierretään tää Gran Canarian saari, että päästään vähän näiltä isolta höykyttäviltä aalloilta suojaa ja saadaan vähän parempi tuulikulma itsellemme. Täällä me vaan kellutaan Gran Canarian ja Teneriffan välissä. Tuulta on tällä hetkellä semmonen 1,5 solmua, eli mitä se on? Alle metrisekunnissa.
eikä oikein mennä mihinkään, mutta tuulen pitäisi täyttyä tästä vielä. In the northwest and southeast later. Northwest 1.2 meters swell. Coastal winds of a year. Ensimmäinen yövahti tälle reissulle. Kuu ei ole vielä noussut. Aurinko laski tunti sitten. Ja tässä mennään Gran Canarian ja Teneriffan välissä kohti etelää. Nyt vihdoin alkaa tuulattaa, eli päästiin ilmeisesti tuosta saaren takana olevasta pläkästä ulos. Tuulen suunta on pikkasen väärä, eli me ollaan nyt styrboardin halssilla eikä paapuurin niin kuin luultiin. Mutta keula on suunnilleen kohti Cap Verdea, että ihan hyvin tää tässä kulkee. Kohta varmaan vois vaihtaa tuohon tuuliperäisemään. Ensimmäinen yö on takana, ensimmäinen vuorokausi on takana. Ja vaikka on aamu, niin aamukahvia ei juoda, koska meillä ei kulussa juoda kahvia. Koska joka 6 tunti pitää yrittää mennä nukkumaan uudestaan, niin se kahvi vähän haittaa siinä. Se on aina sitten vika-aamu merellä ja silloin saa aamukahvin. Odotellaan, että nämä täällä kypsyvät ja päästään syömään banaania. Päivän kalasaalis on roskapussi. Otamme sen kyytiin. Vähän muovia pois venestä. Me ollaan vaihdettu kakkosreiviin, koska yöllä rupesi puhaltamaan semmoinen 30 solmua pätkittäin. Joten nyt kakkosreivillä ja steikalla jaksaa Windwainikin meillä mukana. Ja seuraavan vuorokauden aikana pitäisi olla sitten vähän tujakampaa tuulta luvassa. Katsotaan. Kakkosreivillä pitäisi jaksaa sinne melkein 40 solmuun asti ja toi steikka jaksaa tuolla ja varsinkin nyt kun mennään Myötäseen, niin ei ole niin nuukaa tämä. Aallot on aika isoja ja ne on aika lähellä toisiaan, että täällä on vähän vuoristoratameiningit, mutta se ei meitä haittaa. Lille kyllä menee eteenpäin kuin mikäkin. Kyllä tähän niin alkaa taas tähän merenkulkuun tottua, vaikka oltiin kuukausi satamassa. Ollaan pystytty kaikki normaalit hommat hoitamaan. Tekemään ruokaa, syömään, tiskaamaan ja kaikki tällaista. Vähän tosi joutuu olemaan koko ajan tarkkana, että mihin asioita asettaa ja mistä pitää kiinni, milloin minkin tuolla sisällä puuhastaa, kun ei näe aaltoja eikä tuossa niitä silleen niin varautumaan. Mutta molemmat on saanut aika hyvin suunta. Surfidelfiineitä! Nyt on sunnuntai aamuyö, eli tää on nyt sitten vuoden pisin yö. Huomenna päivät lähtee taas pitenemään. Tuuli vaihtelee siinä semmosen 18 ja 30 solmun välillä. Tänään piti olla se niin kuin reissun
kovin yö. Katsotaan miten tää tässä kehittyy. Pitäisi hiljalleen ruveta jo laskemaankin kohta. Kuten vaatetuksesta näkyy, ollaan yritetty rajat tropiikkiin. Tropiikki. Lille ööllä. Ei ois uskonut. Tai no. Kaikille sitten näköjään päätyy, kun rupeaa vaan tekemään. Mut jee, tropiikki! Ja aaltoja. Solmu. Viime yöhän oli tämä talven pisin yö ja myös aika vauhdikas. Meillä oli ainakin ennusteellisesti reissun kovimmat tuulet, että parhaimmillaan semmoinen 34 solmua. Nyt homma on vähän rauhoittunut. Aallot on tietysti vielä isoja. Puhaltaa semmonen noin 20 solmua eli 10 metriä sekunnissa. Ja just siirryttiin kakkosreivistä ykkösreiviin tässä ennen kuin Suski meni nukkumaan. Aallot tosiaan heiluttaa meitä. Nämä on tämmöisiä melkein 3 metrisiä, mutta hyvin kuljetaan. Yllättävän hyvin pysyy jogurtti pilssissä. Jos se nostaa tällaisessa pienissä. Ennen syöntiä jääkaapiin, niin maistuukin hyvältä. Delfiinihälytys. Ne kävi eilenkin tässä. Iltaviihdedelfiinit. Tänään oli kyllä hankala aamu. En olisi millään halunnut ruveta vahtivuoroon, mutta nyt kun tuolla taas auringonnousua kattelee, niin kyllä se siitä paremmaksi muuttuu. Yli puoliväli matka on menty ja ehkä sitä joskus 4 päivän kuluttua on perillä. Sieltä se aurinko hiljalleen nousee ja taas menee päiväämme ilahduttamaan. Ja kun tämä merenkäynti on tämän verran rauhoittunut, niin tänään on erikoispäivä, eli suihku. Sitä odotan innolla, koska jos sitä haistaa itsensä, niin se on aika käydä suihkussa. On selkeästi vähän lämpimämpää, kun ollaan täällä tropiikissa ja sen kunniaksi nyt sitten miehistö pääsi harvinaiseen herkkuun, eli makeavesisuihku. Oikeastaan ainoana huolenaiheena tällä hetkellä on se, että tuuli on koko ajan laskemaan päin, että katsotaan miten tässä mainingissa riittää nämä
tää meidän virsari, että paukuttaako se liikaa vai pitääkö vaihtaa spinaakkeriin. Tää kellon ajastin on ihan kätevä tähän vahdinpitoon näin valtamerellä, koska täällä ei ole kauheasti sinänsä nähtävää tehtävää muuta kuin taivasta ja vettä ja joskus delfiineitä, mutta silti 20 minuutin välein olisi tärkeää katsella ympärilleen ja sen takia on hyvä olla tuo ajastus aina päällä, että vaikka kirjassa olisi kuinka jännä kohta, niin silti muistaa katsella ympärilleen ainakin tasaisin ajoin. Siihen ne 2 keulapurjetta vetää. Ihan mukavasti tälleen suoraan myötäiseen. Yövahdissa kevyet tuulet, joten purjehditaan tällä parasailorilla. Nyt ollaan päästy siihen vähän tuulen alueelle ja nyt meillä on erilaisia testejä menossa. Parasailorilta on puhti. Sekään ei enää 5. solmussa jaksa oikein, varsinkaan tällaisella miningilla mennä eteenpäin. Nyt mä kokeilen mennä pelkällä Genoalla. Josko Genoa riittäisi siihen, että me pysyttäisiin edes suunnilleen kurssissa. Toistaiseksi tuntuu niin riittävän. Mennään sellaista 2 solmua eteenpäin. 1 solmu tuulella ja 1 solmu merivirralla, mutta jokainen maili on eteenpäin. Siitähän aina sanotaan, että ei se ole ne myrskytaktiikat, vaan se, että mitä teet, kun tulee kevyet tuulet. Näitä tältä kannelta sitten näköjään löytyy. Hän on siinä ollut jonkun aikaa. Hän on aika tämmönen kopsakka, niin takaisin mereen. Saa joku muusut syödä. Jouludelfiineitä! Jouluaatto ja pläkä. Ajetaan koneella nyt vähän aikaa. Katsotaan, riippuen mitä ennustetta uskoo, niin joko tänä iltana tai huomenna pääsisi takaisin purjehtimaan. Tulee sitten ainakin kevyttä tuolta, vaikka vastaisesta tuleekin. Joulupuuron aika. Joulupäivä. Ennusteesta poiketen meillä onkin toistaiseksi vielä ihan hyvää sivutuulta. Piti olla tänään vielä melko lailla pläkää. Mutta ne tuulet purjehditaan mitä on, eikä ne mitä ennuste sanoo. Tässähän on vielä mahdollisuus päästä Mindeloon ennen 27. päivää kello 12, koska siellä menee immigraatio 4 kiinni. Et jos tavoitteen asettaa sen, että tultaisiin puolelta päivin perillä, niin ehdittäisiin tehdä vielä maahantulotsekki ja päästäisiin viikonlopuksi vaikka kaupungille. Mutta jos ei ehditä, niin sitten toinen veneprojekteen viikonloppu ennen kuin saadaan viisumit maihin. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Alkoi olla aika. Laitetaanko pääkallokokoelmaan? Laitetaan. No niin, on iltapäivän limonaatin aika. Meillä on vajaa 190 mailia vielä kohti Mindeloa ja spinaakkeri vetää. On joulupäivä. Ennusteen mukaan aletaan hiljalleen olla siitä pläkästä läpi. Tuossa viime yönä vielä vähän jouduttiin ajamaan koneella muutama tunti, mutta sitten rupesi tuulemaan riittävästi, että saatiin purjeet ylös ja aamupäivän on tullut itse asiassa ihan kohtalaisesti, että ollaan jopa saatu meidän aikataulua kiinni. Nyt taas
iltapäivän näyttäisi olla vähän kevyemmät tuulet, niin vaihdettiin tuohon parasailoriin ja sillä nyt mennään todennäköisesti näillä näkymin iltaan asti ja sitten katsotaan, että tuleeko vaihto purjeisiin vai ei. Vähän vajaa 190 mailia jäljellä Mindeloon. Aurinko paistaa, akku on suht täysi. Elämä on ihan varsin kohtuullista. On Tapanin päivä. Tässä puolen päivän vahdinvaihdon yhteydessä nyt tuuli on sen verran kääntynyt sivuun, että pudotettiin toi meidän spinaakkeri ja vaihdettiin takaisin valkoisiin purjeisiin. Vajaa 90 meripenin kulmaa jäljellä Mindeloon ja nyt on käynnissä jonkinasteinen kisa kelloa vastaan. Eli toisaalta me ei haluta saapua sinne pimeällä, koska siellä on muutama hylky satamassa, joihin voi törmätä, jos niitä ei näe. Aurinko laskee ehkä vartin kuluttua ja siitä lähtee sitten vikayö merellä tälle erää. Ja mikä parasta valmistautua siihen, että ollaan menossa maihin. Käytiin makeavesisuihkussa, joten ei edes haista kuin rankkitynnyrit, kun päästään kaupunkiin asti. Ehkä tässä on hieman haikea mieli siitä, että tämä ylitys päättyy nyt tähän. 1/3 Atlantin ylityksestä tehty. Ei sitä olisi ehkä 10 vuotta sitten kuvitellut, kun Helenalla ylitettiin Teneriffalta Cap Verdelle osana meidän ensimmäistä Atlantin ylitystä, että täällä olisi sitten 10 vuotta myöhemmin oman veneen kanssa tekemässä sitä samaa. Mutta täällä sitä vaan ollaan ja nautitaan ja oikeastaan tosi iloinen olo siitä, että uskallettiin lähteä. Tosi iloinen on siitä, että tämä meidän pieni vene on niin kykenevä kuin se on. Se jaksaa, se pystyy, se menee. Pitää meistä tosi hyvää huolta. Ja meidän seikkailu on nyt täydessä vauhdissa. Ja se on ihan huipuinta. Siellä se Mindelo on. Päivänäkö on täällä. Voidaan taas purjehtia. En halunnut tulla tähän matalaan ennen kuin... Tiedätkö? Olisin voinut olla merellä vielä vaikka kuinka monta päivää, mutta sitten nyt kun tämä maa on tässä, niin nyt mä haluan perille niin kuin nyt. Joo. Rajatarkastus aukeaa tunnin ja 10 minuutin kuluttua, että kyllä tässä alkaa olla kiitos mennä jonottamaan.